Morjesta. Tällä kertaa olisi korjattavana tämmönen Ground Zero Plutonium-sarjan passo GZ PV X-Maxi. Tämä on se toiseksi uusin malli, se on sitten XX Max on se kaikista uusi. Ja tämä tosiaan tässä on GS Audion Rekone, eikä ihan tämmönen drop-ini, mutta ei ihan käytännössä ollutkaan drop-ini, mutta lähestulkoon. Mutta joo, lähdetään tätä tänne asentelemaan. Täällä on tämmönen hiilikuitupölykuppi ja katsotaan tätä GS Audio Rekonea. Niin tämähän on niinku suhteellisen vakuuttavan näköinen. Tosi jäykäoloinen ainakin tää on tuo alaripustus tuossa. Ja ihan hyvä oloinen. Tässä on tuommoinen rengas laittu tänne alapuolelle. Ja hyvät liimaukset. Tässä tosiaan on ongelmana, että tässä on tää on niinku käytännössä yksi puhekelainen nyt. Eli tässä on koko ajan nyt nuo kelat sarjassa. Eli tässä on 2 puolikkaan kelaa. Eli tää on nyt yhden ohmin kytkystä koko ajan. Tai yhden ohmin kytkennässä. Mitä huomasin, niin täällä oli tommonen mitähän mä en pysty näyttämään. Tää oli vähän tällainen yllättävän iso tommonen virhe tuolla. En tiedä huomaatteko te, mutta tommonen pallukka tuolla noin. Tuo voisi periaatteessa haitatakin tätä hommaa jo jonkun verran. Mutta en mä tässä mitään muita virheitä nähnyt. Toki nämä nyt tulee sitten vaan tänne tänne terminaaliin kiinni nämä punosjohtimet tuolta sitten vaan. Eli nämä on tuolla jo valmiiksi täällä sarjassa. Eli tässä on plussat ja miinukset. On niin kuin näin. Ja ne vaan kytketään tuonne sitten. Kun normaalistihan ne on molemmilla puolilla täällä. Tässäkin on ollut, mutta ne on pätkässä toiselta puolelta poikki. Elikkä tämä siis tulee siihen ykkösen kytkyyn pakosti. Ja se alkuperäinen, oliko se, millähän kelolla se oli? Oliko se ykkösen kelolla? Nyt on puolikkaan keloilla. Rekonehan tämmöiseen on niinku alkuperäinen ihan todellakin hintava. Ja tää GS Audion, tää on lähes puolet halvempi. Niin kyllä tämmönen on niinku siinä mielessä huomattavasti järkevämpi laittaa. Toki se ongelma tässä oli, että täältä puuttuu nuo terminaalit päistä, eli semmoset rengasterminaalit näistä, mikä tulee tänne kiinni. Mutta mulla on kyllä tommosia, niin mä näillä laitan sen vaan tuonne sitten. Et se ei ole sinällään ongelma. No niin, sitten olisi eka ongelma selätetty. Ja mä tänne laitoin nämä rengasliittimet. Eli nyt täällä pitäisi olla semmonen, tää pitäisi näyttää reilu 1 ohmia. 1,5 ohmia. Juu, vaikuttaa ihan järkevältä. Sitten sitä pitää miinustaa, mitä tämä näyttää, kun kytkee nämä tästä yhteen. Eikä siinä on 0,9 ohmia nyt. No niin, sitten päästään seuraavan ongelman pariin. Elikkä täällä on tuo alaripari kiinni pulteilla plus liimalla. Ja kun nämä puututaan näissä on aina semmoinen ongelma, että nämä reijät on tällä liian pienet. Tuo liima on noissa reijissä, ne joutuu poraamaan isommiksi.
koska jos me nyt väkisin tungetaan nämä pultit tuonne, niin se keskittää sitten tuon kelaan tuonne, ja se meidän keskitys sitten ei toimi täällä. Eikä se voi vängätä sitten nämä täältä näin, voi vängätä sen kelaan sitten vinoon. Sen takia tänne pitää tehdä isommat reijät aina näihin näin. Tai no yleensä aina, ei ihan aina, mutta yleensä aina. No niin. Pitäisi mahtua nämä pultikin täältä läpi. Yes. Ja tosiaan tuli tämä liimakin mukana. Eli tämä on tosiaan justiin tähän hommaan tarkoitettu, mutta kuivumisaika 24/48 tuntia. No, mulla ei ole aikaa ottaa semmosia aikoja, niin mä käytän ihan vaan Multibond Rapidia. Tämä kuivuu niinku parhaimmillaan tunnissa, että tää on tosi nopea verrattuna tohon. Ja tuo niinku tarraa saman tien kiinni, että se on heti kun se lyö, niin se on niinku oikeastaan sillä selvä. Ei tarvitsisi välttämättä mitään tämmöisiä puristimiakaan käyttää. Mut juu, me keskeytään kelaa niillä papereilla, ne on normaalia vähän paksumpaa paperia tässä. Tai jotain valokuvapaperia, tai semmoista. Mut kumminkin tämä on putsattu. No liimapinnat tosta noin. Ja täältä on kaikki moskat otettu pois, ettei tänne jäänyt mitään. Nyt mä lyön liimat tänne noille pinnoille. Ja sitten laitetaan nuo pultit. Ne on tärkeää laittaa nämä, tai nuo ruuvit, miten ne ajatteleekaan. Ne on tärkeää pistää nyt sitten kohdalleen jo tänne näin heti, että se liima kerkeää ottaa kiinni. Koska näitä pultteja ei sitten muuten saa enää laitettua. Nyt on liima levitetty suurin piirtein tuonne. Sitten me voidaankin heittää tämä tuonne paikoilleen. Pitää katsoa, että nuo punaisjohtajat on tuossa oikeassa kohdassa vaan. Noin. Tuo heti tarras tonne väliin. Joo. Nuo on tuolla. En tiedä miten tarkasti ne on tällä kohdilleen laitettu nämä, mutta pionhan se selviää. Nyt meidän pitää saada seuraavaksi nuo pultit tänne paikoilleen. Ja kyllä kissa ei katso, joo. Oi että. Nyt on nuo avaripari ruuvit tuolla hollilla. Niitä ei saa kiristää vielä tässä vaiheessa. Ne kiristää sitten vasta viimeisenä. Koska muuten nuo voi väännättää tuota kelaa, niin kuin mä aikaisemmin sanoinkin jo. Nyt me lyön nuo paperit tonne seuraavaksi. Ja niillä me keskeytään tuo kela. Nyt meillä on nuo keskityspaperit tuolla välissä. Siinä meni 2 paperia tänne näin. Nämä on tämmöisiä vahvempia normipapereita, missä varmaan 3 tai jotain, en tiedä. Ehkä jotain semmoista. Se on nyt siellä ihan timmisti. Niin nyt me voidaan sitten vetästä tää yläripari tästä kiinni. Ja näitä laittaa vähän paremmin näitä pultteja, mutta näitä ei saa kiristää vielä tässä vaiheessa, tai ei kannata. Vasta sitten ihan viimeisenä. No niin, nyt olisi ne ruuvit siellä ihan sormikirevellä. Nyt tämä pitäisi liikkua vielä ihan vapaasti. On muuten jäykkä. On muuten erittäin jäykkä passa. Tuo on ihan uusi tavallaan sitten, mutta todella jäykä oloon. Kyllä. Joo, sitten vaan nämä tonne kiinni. Nämä on vähän hankala tonne saada, mutta kyllä ne sinne saa. Ne ois siellä. Sitten me voidaan kiristää nämä tätä nyt seuraavaksi, koska nämä on nyt varmasti kuivahtanut jo sen verran nuo
meidän liimat. Ja tähän tarvitsee tämmösen vähän erikoisemman työkalun. Mä käytän ihan tämmöstä. Tämmönen pikkuräikkä. Ja nää saa jättää kyllä aika löysälle tosta noin, että ei tarvitse mitenkään hullun lailla näitä kiristää. No niin. Siellä olisi nyt kaikki paikallaan. Nypätään tuo tosta nyt pois. Hyvältä vaikuttaa. Sitten me lyödään tänne pölykuppia vaan seuraavaksi. Tämmönen karboni, tosi kevyt. Se tulee tonne vaan tolla lailla. No niin, mä lätkäsin ton pölykupin tähän vielä kiinni. Ja se on nyt siinä. Yes. Ja tämä veikkatetaan kyllä nyt sen verran kuivanut, että nääkin täältä voi nypätä pois. Joo. Laitan tämmöset puristimet tähän ylös vaan. Toki jos olisi semmonen kumirinkula, tiivistysrinkula tähän ympärille, niin sen voisi heittää siihen päälle vaan, niin ei tarvitsisi mitään tämmösiä. No niin, tämä olisi valmis. Tässä nyt näkee miten massiivinen tää passo on. Oliko tää 48 kiloa? Eli lähemmäs 50 kiloa täyttä passoa. Tää on kyllä melkoinen jo. Ei voi kyllä muuta sanoa. On älyttömän kokoinen. Kyllä. No joo, ei tää Recone ihan drop-ini bolt-on asennus ollut kumminkaan, mutta kohtuu simppelisti tää meni ja tämä Reconehän oli todella halpa verrattuna siihen alkuperäiseen. Alkuperäinen Recone oli joku yli 500 € ja tämä oli alle 300 €. Eli melkein puolet halvempi ja tämä vaikutti aivan laadukkaalta. Ja oli suhteellisen helppo tänne kyllä asentaakin. Että voin kyllä suositella. Mut juu, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!